Moi kaikille, what up, mitä kuuluu? It's your boy, se on Mauton. Mauton täällä ja Luse on täällä kans. Näin. Moro moro. Hyvä hyvä, tosi hyvä. Nyt se on tullut mun postiin ja tuot tänne se paketti. Tähän. Älä vie sitä paketti. Tähän. Älä jaksa bro. No niin, siinä meidän paketti, meidän lähette tuli. Eli siinä näkyy, mä suttasin ton mun osoitteen, ettei kaikki nyt näe sitä tosta noin. Mut joo, tällainen paketti. Ja niinku siinä lukee, peli-iloa, tee PlayStation. Thanks, kiitos. Niin avataan tää. Mä annan Luselle ton kameran nyt siksi aikaan. Äijä voi toimia kuvausmiehen. Kyllä. Eka lähetti ja sit kuvausmies. Kyllä, eka lähetti. Aika hyvä duuli muuten, eikö se oo? Todellakin. Okei, okei, nyt tässä vaiheessa kirjoita kommentteihin. Et mitä sä veikkaat, että mitä tuolla on? Mä en itekään tiedä. Mä veikkaan, että täällä on jotain pelejä ehkä. Jotain pelejä. Okei, avataan ja katsotaan. Painaaks? Painaa itse jonkun verran. Okei. Kansi auki. Okei. Okei. Nyt mua alkoi kiinnostaa, että mitä täällä on. Okei, eli tää on tän näköinen. Mauton herrasmies. God damn, okei. Mies ja paketti. Siis mitä täällä on? Voiko joku kertoa mulle? Mitä täällä on? Wow, mikä lehti. God damn, okei. Siellä on kaikkea. Eli tällainen lehtiö, missä on vähän PlayStation Plusasta asiaa ja niinku kaikkea coolia. Alright, sit tässä on joku toinen. Mä en tiedä yhtään mikä tää on. Checkataan. Oh shit. Ai tää tulee salee tähän. Ei, mä en tiedä oikeesti, mä en tiedä mitä tolle tehdään. Laittaa sen, tässä niinku jengi näkee tässä niinku mun vaatteet, klassikko. Tohon noi. Okei, mua jo vähän jännittää mitä täällä on. Tsiikatkaa. Oh my fucking god, kiitos PlayStation Suomi. Wow. Okei, laittaa PlayStation FC tohon siis. Täällä on tällaisia kortteja. Tässä on FIFA pointseja ja FIFA 18 tässä takana ne koodit, jota mä en tietenkään voi näyttää tässä teille. Mut joo, FIFA pointseja ja FIFA download code, kiitos. Tää on kuin joulu. Saankohan tän pois tästä näin? Wow. Tällainen pleikkaohjain. Tosi maake. Mä en oikeesti tiedä mitä sanoa. Ihan uskomatonta, wow, kiitos. PlayStation Suomi, tää tulee saman tien käyttöön tää ohjain. Pelipaita tulee käyttöön. Siis jätä peukku tähän alle. Kiitos PlayStation FC, PlayStation Suomi. Se oli Mauton ja nähdään taas ensi videon parissa. Wow. Siinä toi matchaa toi ohjaan sun kaulaa tuonne. Niin matchaa, kato. Yes. Cool. Ei siinä. Kiitos.